Moikka! Tällä kertaa mennään laavulle valmistaa vähän peuran ulkofilettä. Tässä vähän poistellaan tätä kalvoa. Ei onnistunut ihan ehkä niinku piti. Ja kalvoon jäi lihaa ylimääräiseksi, mutta se meni kyllä hyvin suihin koiralle tossa sitten. Ei kokonaan en jaksanut tohon kuvata Heitetään pannulle se kypsymään. Sinä aikana leipä puoliksi. Voidellaan. Kunnon oikein nokareet voita sinne molemmille puolille leipää. Sen jälkeen mennään katsoa, että mitäs meiltä file näyttää, ja se näyttää oikein hyvältä. Otetaan pannulta pois, laitetaan folioon, niin saadaan vähän tasaisemmin kypsytetty nuotiolla, ja saadaan folioon, niin kääritään tiukasti kiinni, niin ei nesteet pääse karkuun. Sen jälkeen molemmat hetkeksi tonne noin, ja tähän ollaan heitetty vähän aijolit jo pintaan. Sieltä käytin vielä pannun kautta, kun olin pilkkonut tuon ulkofileen, niin sain noihinkin vähän paistopintaa tuohon sisälle. Sitten kun on lihat laitettu, niin vähän tomaattia päälle. Tomaatin jälkeen tietenkin suolakurkut pakollisena. Ja ai että kun näyttää hyvältä. Hyvältä toi leipä. Sitten vielä viimeksi salaatit tohon noin, ja sitten se onkin valmis. Ja vaikka itse sanoinkin, niin hyvältähän se näyttää. Siihen vielä kuppi kuumaa kaakaota, niin eikö se ole aika hyvä?